Onko se adjektiivi? Hönö, siis kuten näkyy. Luonnonlapsi. Ai ai. Kauhulla ite odotan, että mitä tästä yhdistelmästä tulee. Hullun hauskaa yhteistä meininkiä ja tekemistä. On kyllä tosi innoissani ja kaikki ne on niin huipputyyppejä, että tästä tulee ihan varmasti hauskaa. Ja huumori on varmasti niin kuin aika lailla yhtä sekavaa. Kyllä mä ihan innoissani odotan kaikkia stunttijuttujakin, että mihin sitä taas sitten se laittaa. Toki kyllähän tässä nyt on muutamia iltoja viettänyt mietiskellen nukkumaan mennessä, että mihin mä oon taas lähtenyt. Mutta elämä on paljon hauskempaa, kun tekee siitä vähän jännittävämpää, eikä aina tiedä, että mitä juttuja tapahtuu ja miten jotkut jutut menee, niin se on paljon hauskempaa. Onhan tossa nyt tullut formulaakin ajettua ja testattua ja stuntteja hypättyä sillalta ja se nyt oli aivan pöljää, että en lähde uudestaan välttämättä ihan heti. Kyllä yksi paikka, missä mä joskus mietin, että mihin mä oon taas lähtenyt, niin oli se laskuvarjohyppy siellä lentokoneessa matkalla ylös. Niin kattelin siitä aukinaisesta ovesta ja mietiskelin, että eihän helkkari, että tästä pitäisi niinku kohta painella alas. Se oli aika crazy, mutta en mä voi sanoa, että sekään olisi niin hirveän crazy, koska loppujen lopuksi mä tykkäsin siitä tosi paljon ja mä olin aivan fiiliksissä. Vapaapudotus oli mieletön kokemus. Mä lupaan laittaa kaikkeni likoon. Et lupaan kyllä, että siitä ei jää kiinni, että en ainakaan heittäytyisi ja olisi mukana vitseissä. Ja mulle saa nauraa. Mä nauran itsekin. Et ei mitään. Pidetään kivaa yhdessä. Saatko tää molemmat? Saa.